Tää räjähtää tää striimi nyt, ei nyt, ei nyt! Miks mä oon tuossa hankkeen? Ei! Ei! Tämä on katastrofi! Pango kiinni, mitä tää on hengissä vielä? Antakaa mulle joulu, nyt pojat tapellaan! Tapelkaa, niin saatte banaanin! Marsi kohde! Kamaan! Ei! Tokäätis! Tokäätis! Pojat painaa päätöön nyt! Pojat lopettakaa tää peli! Lopettakaa kituminen! Nyt menkää, hakatkaa drone! Hakatkaa drone, pieksäkää se! Siellä on edelleen kuitenkin Andai! Nyt tulee Ember, nyt tulee putkeen! Riittääkö? Antakaa mennä! Come on! Ei riitä! Riittää! Come on! Come on! Lassen eläke on peruttu! Me lähdetään torille! Me lähdetään torille! Me lähdetään torille, Nota!